Jesajan kirja, luku 28. Voi Efraimin juomarien ylvästä kruunua, kuihtuvaa seppelettä. Voi viinin tuuperruttamien ihanaa kaupunkia, joka kohoaa Viljavan laakson yläpuolella. Herralla on valmiina mies, väkevä ja mahtava kuin raesade tai rajumyrsky, kuin valtavien vesien tulvasade, joka kaataa voimallaan kaiken lakoon. Jalkoihin tallataan Efraimin juomarien ylväs kruunu, kuihtuva seppele, ihana kaupunki, joka kohoaa Viljavan laakson yläpuolella. Sen käy kuin alkukesän varhaisviikunan, kun joku sen näkee. Se tuskin ehtii kädessä käväistä, kun on jo kadonnut suuhun. Sinä päivänä Herra Sebaot on oleva kansansa jäännökselle ihana kruunu, ylväs seppele. Hän antaa oikeuden tunnon niille, jotka tuomareina jakavat oikeutta, ja rohkeuden niille, jotka kaupungin portilla torjuvat rynnäkön. Nuokin ovat viinistä humaltuneita, horjahtelevat väkevien juomien huumaamina. Pappi ja profeetta juovat ja horjuvat. Viini on vienyt heidät mukaansa. He horjuvat juopuneina, hoipuvat näkyjä nähdessään ja kompastuvat oikeutta jakaessaan. Kaikki pöydät ovat täynnä oksennusta, kaikkialla saastaa. Ei missään puhdasta paikkaa. Ja Jumalan profeetasta he sanovat, kenelle hän luulee järkeä opettavansa, keille jankuttaa sanomaansa, varmaan sylilapsille, vastikään äitinsä rinnoilta vieroitetuille. Muista aina, mieleen paina, hiukan sitä, hiukan tätä. Ja vieraalla kielellä, oudoin sanoin hän on vastedes puhuva tälle kansalle. Hän, joka oli sanonut heille, tässä on lepopaikka, sallikaa väsyneiden hengähtää, täällä on lepo ja virvoitus. Mutta he eivät tahtoneet kuulla. Niinpä Herran sana on oleva heille vain tätä. Muista aina, mieleen paina, hiukan sitä, hiukan tätä. Ja niin he kulkiessaan kompastuvat ja loukkaantuvat, tarttuvat ansaan, jäävät kiinni. Sen tähden kuulkaa Herran sana, te tyhjän puhujat, tämän kansan hallitsijat, jotka asutte Jerusalemissa. Näin olette sanoneet. Me olemme tehneet liiton kuoleman kanssa, Tuonelan kanssa olemme solmineet sopimuksen. Kun tuhotulva vyöryy kohti, se ei saavuta meitä, sillä viekkaus on taannut meille turvapaikan, valheen suojaan me olemme piiloutuneet. Siksi Herra Jumala sanoo näin. Katsokaa, minä lasken Sioniin peruskiven, huolella valitun kivipaaden, kallisarvoisen kulmakiven, sitomaan vankkaa perustaa. Joka uskoo, ei horju. Minun työssäni on mittana oikeus ja luotilankana vanhurskaus. Mutta rakeet hakkaavat pettävän turvapaikan ja tulva vie piilopaikan mennessään. Teidän liittonne kuoleman kanssa pyyhitään pois ja teidän sopimuksenne Tuonelan kanssa raukeaa. Tuhotulva vyöryy teidän ylitsenne. Se lyö teidät maahan. Joka kerta kun se vyöryy ylitse, se tempaa teidät mukaansa. Aamu aamulta se vyöryy yli. Päivä päivältä, yö yöltä. Kauhun vapina valtaa teidät, kun teille selviää, mitä sanoma merkitsee. Toden totta, vuode on lyhyt.
ei sille voi ojentautua. Peite kapea, ei siihen voi kääriytyä. Itse Herra nousee niin kuin hän nousi Perasimin vuoren luona. Niin kuin kiivastui Gibeonin laaksossa, niin hän kiivastuu ja tekee työnsä. Outo on hänen työnsä ja toteuttaa tekonsa. Merkillinen on hänen tekonsa. Älkää siis enää pilkatko, etteivät kahaleenne tulisi vielä raskaammiksi. Sillä olen saanut tietää, että Jumala, Herra Sebaot, on tehnyt päätöksensä ja on valmis hävittämään kaiken maan. Nyt kuunnelkaa tarkasti minun puhettani. Pankaa mieleenne, mitä sanon. Kyntääkö maamies joka päivä maataan kylvöä varten? Muokkaako hän päivästä päivään äkeellä peltoaan? Ei. Ensin hän tasoittaa maan pinnan ja sitten ripottelee mustakuminaa, sirottelee maustekuminaa, kylvää vehnää, hirssiä, ohraa ja pellon reunaan vaivaisvehnää. Herra neuvoo hänelle, miten toimia. Hänen Jumalansa opettaa häntä. Ei hän mustakuminaa puimareella puida, eikä puimajyrää kierrätetä kuminain päällä. Kepillä mausteet irti hakataan, sauvalla kuminan siemenet. Vilja tosin puidaan jyräämällä, mutta ei sitäkään loputtomiin puida. Vaikka jyrä ja vetojuhdat saavat kulkea sen ylitse, ei niiden anneta jauhaa sitä rikki. Herra Sebaot on antanut tämänkin taidon. Ihmeelliset ovat hänen neuvonsa. Hän antaa runsaan menestyksen.